Eikä ette meillä oo muija, no ei vitussa ole äijä. Kuka vittu Fortnite pelaa ja kenellä vittu Fortnite Jonnel on muija? Otetaan ihan vittu sillä, tietsä. Se vois vaan unelmoida muijasta, tietsä. Meitsi, mä voin mennä ulos, tietsä. Mä voin mennä milloin vaan ulos. Mä saisin muijan, pum, sekunnissa. Mut kehetin. Se meni syskeä muijaa, vittu sä muija paskoissa saman. Sä otan sen suoraan litkarisen naamaan. Tietsä, pum. Bitch boy, sit down. Be humble. Sit down. Pum, tietsä. Jaa, kehätin mennä iskeä muijaa, muija kattoo sitä naamua. Mitä vittu tää on? Suoraan sylkäsessä päälle, vittu koira meen vittu mun silmiä.